aika sujuvan näköisesti hän se menee. Hyvä Marttiini, hienosti menee. Hyvä Oskari. Että heilahtaa. Eli hiekka vaikuttaa olevan tänään ajettavaa. Se, että minkälaisia uria siihen nyt syntyy, kun tässä kisalähdöt etenee, niin se jonkun verran määrittelee sitä, että miten... Hyvä, hienosti taisteltu, hyvä. Tilannetieto myös tuolta reitin loppupuolen eli pohjoiskärjen kaltevalta nurmipinnalta alkaa sinne syntyä liukasta mutalikkoa vai onko siellä myös... Hyvä kassu! Puolella? Ja siinä saatiin Martin Kulberi kolmannelle. Hyvä kassu! Hienosti taiselta, hyvä! Hyvä Martin! Hei! Hyvä.